Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin saamaan jälleen kerran lisää Assassin's Creed Odyssey läpi peluuta. Nyt lähdetään käyntiin osa 10 jatkamassa tällä videolle tykkäys, olette nähdä edelleen lisää tätä peliä ja jatketaan nyt siitä mihin viimeksi jäätiin. Eli meidän pitää nyt mennä tekemään tää questi, tää The Final Boost Reportus, mikä Stentor. Eli mennään sille vähän kertomaan juttuja ja tossa näkyy se oleva arkku, mutta mä veikkaan, että se on silleen, että me varastaa siitä vai mitä. Joo, kyllä. Ehkä mä voisin ottaa sen evosen nytten vaikka käyttöön. Ja sieltähän se tulee, minun uljas ratsuni. Fashion! Ja siitäkin on taas muutama päivä, kun mä tätä viimeksi niinku kuvaasin, että kun nää. Mä voisin muuten hoidella nuo. Saan sitä etes vähän XP:tä. Joku liuta! No, sitten niin. Hetkonen, mistä mä saan? Okei, tosta vetää se kilve. Tänne se kilpi, perhana. Noin, oota, ei, oi, ei. Noin, tänne se kilpi. Ota teidän kilvet eka pois, niin tää sitten tulee vähän niinku. Ai, ai, ai. Minulle helpompaa. Hei. Tuo ei onnistu, saakeli. Noin, noin, noin. Ahaa, minäpä osaan torjua. En sen taas sitä unohtanut vielä. Hei, et sinä hiilasi! Au. Noniin, lyö. Lyö, lyö. Hiya! Oh, oh yeah. That's what you get. Noin, okei, tosta saa kyllä melkein paljon yhtä tai XP:tä, mutta saa sitä edes jo ottaa, se on ihan hyvä. No tässä on kilpi pois. Noin. Mä tosiaan tossa eilen niin kun hommasin nyt, tai niin hommasin uudet kuulokkeet, niin niitten pitäisi tulla tossa ensi viikon alkupuolella, niin vois katsoa sitten. Aha. Hetkonen. So this is what war looks like. Not what these stories make it out to be. Tulepa tänne, tulepa tänne. Hetkonen, mikä level se on? Mitä se ei mukaan nähnyt mua hemmet äkkiä? Mä pelit tän! Ai saak! Oho! Joo, ei kannata, ei kannata. Sos! Yhdellä iskulla niinku vetääsin melkein mutta alas. Minä en pysähy. Minä luulin, että mä pystyn hoitelemaan sen, mutta ei, en näköjä. Apu. Väistö. Kun se saa yhdellä jouskarin nuolellakin mut vaan alas. Herra jestas. Voisit sä hiilata? Okei, se on tuolla. Onneksi. No ei mulla aika nyt auttaa sua, sori tyyppi. Mä nyt en jää auttamaan sua. Mutta niin, mä ostin niin nyt uudet kulkeet viimekin. Mä toivon sitten, että ne on. Kun ne tulee, niin mä toivon, että ne on niinku oikeasti hyvät kulkeet. Sitten kun mä mietin, on miettinyt monta kuukauttakin, että minkälaiset kulkeet tosta, mutta no, mä kerron niistä sitten enemmän, kun mä oon niinku saanut ne ja sitten saanut niinku enemmän kokeiltua niitä, niin voin sitten kertoa sille mielipiteeni sitten niistä kulkeista, että onko ne hyvät vai ei. Että niistä sitten myöhemmin, kun on vähän ehtinyt testamaan niitä sitten. Mutta kyllä näilläkin vielä pärjää jonkun verran. Oh, anteeksi. I hear good things from my commander's mercenary. What news do you have? The Athenian commander is dead. Megaris is ready to fall. Good. The wolf has ordered the attack. I'm glad you're here to join us in our march to glory. I'm honored to be here. Let's kill some Athenians. Eikä mulla on kunnia olla täällä tai sitten, että tapetaan vähän näitä Atenialaisia mitä liian, mutta no, sanotaan, että on kunnia olla täällä jo. I'm proud to fight by your side. Yes, you have earned your place. Yeah. We will win the day for Sparta and the wolf. Come, we must reach the forward camp. I'm ready. I'll meet you there. No, olen valmis. I am ready. Follow me. We must prepare for the battle ahead. So tell me about the Noni. Wolf. He is a great man. He will lead Sparta to victory against the... No, no. What's he like as a man? As a father? He is to be admired. Strong,
care in his way, but sometimes I... Yes? Nothing. Just... he gets this faraway look in his eyes. And I sense a sadness there. He is Sparta's general. But he is also made of flesh and blood. Life cannot be lived without some regrets. Entä tuo perhana mercenary tuolla? Älä vaan sano, että meidän pitää mennä maksaa. Näkyyköhän se täällä muuten, että mikä levu se on. Jos mä en nähnyt sitä, niin olisiko se täällä? Mä en tiedä, onko, olisiko se tuolla, en ole yhtä varma, mutta mä en pysty niinku maksamaan ne payall bounties. Noi. Okei, se näköjään juoksemaan poispäin, tai sitten se vaan muutti suuntaa, kun mä maksoin itteni vapaaksi. Ainakin nyt väliaikaisesti, kunnes ne taas tulee mun perään. Mutta ei tullutkaan edes paljon, koska meillä oli jotain, mitä mä katsoin äsken, niin jotain vähän yli 4 000 noita kolikoita, ja tuolla oli vaan 95, niin... Kyllä, päästäkö me nyt tapaamaan sitä Wolfia. This won't be like any other battle I've been a part of. Onko tää nyt kunnon semmoinen spartalainen sota? Noniin. Let's talk. Are you ready to crush the Athenians? Noniin. Conquest battles. Once the nation power is low and conquest battle becomes available. Hold at Athens and Sparta reward epic gear for conquest battle. Defending a nation is easier but provides less rewards. Attacking a nation is harder but provides more rewards. Okei, niin kuin silleen, että niin kuin puolustaminen on vähän helpompaa, mutta sitten sitä saa sitä vähemmän tai palkkioa, mutta sitten hyökkäys on vaikeampaa, mutta sitä saa sitten tietenkin enemmän sitä noita palkintoja. Joo. To battle, not yet. No kyllä, mennään taistelemaan, näytetään niille, mistä meidät on tehty. I'm ready for war. No niin, saa nähdä minkälainen sota tästä nyt syttyy oikein. Oh, olemme muuten niinku 10 osassa, että tämmönen 10 luku, niin hyvä aloittaa tämmönen jakso niinku sodalla. A bad day for Athens! A glorious day for Sparta! Sparta! Sakri, tänne skilpi! Hapu! Wow. No you don't. Kilpi tänne. Noi. Hap, kilpi. Hapu. Kilpi. Tänne. Autsista. En ehtinyt iskeä siihen. Tai torjua siis. Mitä? Noi. Nyt. Annetaan turpaa! Noniin, tänne se kilpi! Noi. Okei, me ollaan aika johdolla nyt, kun katsoo noita mittareita tuossa ylhäällä. Hap! Noi. Lääkö se just omma? Noi. Näin, tänne se kilpi! Noin. Autsista! Kilpi pois, sä et sitä tarvitse. Noin. Hei, tänne sieltä. Sä taistelet mua vasta nytte. Autsista. Vähän liian myöhään tein toi äsken tuon torjumisen. Noin. Hei, sain yhden arvisilta. Kiitos vaan. Noin. Tää on kyllä kätevä tää, että pystyy vaan ottaa kilveä ja heittää niitten näkyä vaan tuo. Oho. Mä luulin, että mä painan väärää nappia, kun mun piti torjua, mutta sitten mä otinkin se, että se ottaa sen kilven siltä pois. Noin.
Just die. Nope, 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 nope. Noi. Yes. Tää on kyllä mukava tapella vaan näitä vasta. Hei, ei saa tulla takapäin. Noi. Joo, olemme aika lähellä. Hei, ei saa. Kilpi pois. Sparta. Aha, mä voi vielä käyttää Spartan kikkiä. Nyt mä pystyn käyttämään, mutta ehkä mä vielä säästän sitä. Noin. Sparta kick. Yeah. Vaikka tuo ei kyllä tee vielä oikein sille paljon damaakea, kun se pitäisi päivittää eka, mutta mun pitää päästä niinku tarinassa eteenpäin eka, että mä voin silleen tehdä. Kilpi poisa. Tää on aika silleen melko easy win, mitä kattoo noita mittareita tossa. Noin. Yeah boy. Aha. Hei, mene sinä muualle. Tossa on joku niitten kapteeni tai joku, niin mä haluan sen hoidella. Tuuppa tänne sieltä. No niin, nyt mä hoidan sut. Yes. Sinne meni. Kilpi poisa, et sinä sitä nytten tarvitse tässä. Mutta minulle kyllä kelpaisi kilpi. No. No ihan done for. Oliko se siinä? Se taisi loppua nytten. Joo. Me voitettiin. Conquest Battle Victory! Hei, mä sain joku tommosen epic valtikan. Okei, mä tapoin 25 sotilasta ja yhden kapteenin. No okei, ja 3000 XP:tä. Saanko mä leveli muuten? Miten lähellä me ollaan 10 vuoteessa? The wolf requests the presence of the mercenary. We shall be up to him in a moment. With respect, he wishes to see the mercenary alone. What? I said the commander wishes... I heard what you said. I just don't understand why. Those were his orders, sir. Very well. It appears I have other matters to attend to. Okei. The final boost. Quest completed. Hei, mä sain... Okei. Athenian Champion Helmet. Okei, me ollaan aika lähellä 10-levuusille. Katsotaanpa meidän inventori, että miltä tuo kypärä näyttää. Eli 152. Okei, tää on vähän iso... Mä luulin, että tää oli semmonen pikkunen kepakku. Tää oli vähän pitempi sitten tämmönen. Me ollaan näköjään saanut tää mihin vaatii levu 19 kuin 11 siis. Miltäs tää kypärä näyttää? 43 ja tää on tuo 45. Kyllä mun mielestä tää näyttää paremmalta tää kypärä kuin tämä. Ja me ollaan muutenkin Spartan puolella nytten, niin pidetään tämä nytten. Mutta ei ikinä tämmösiä. Kattokaa nyt mikä kypärä tää on. Vaikka tässä olisi kyllä vähän järkevämpi silleen katsoa niitä, että mitkä niinku te suojaa enemmän ja vastaava, mutta mä oon vähän semmonen pelaaja, joka tykkää vähän niinku, että se niinku näyttää myös hyvältä ne armorit tai vastaava, niin hei, rewardeja. Mä saan joku legendarinen, mikäli on miekka, ja sitten taas tommonen spartalainen kypärä. Mä toivon, että se on parempi, mikä meillä nytten on. Että ei oo ehkä ihan samanlainen. Toivotaan. No, käytetään tätä mitäliä valtikkaa tässä jonkun aikaa, että katsotaan minkälainen täällä sitten on taistelussa. Mutta mennään sitä tapomaan The Wolfia.
tämän Alexion isää. What do I even say? No, mietitään sitä sitten. Kun minä olen varmaan se, joka niinku valitsee nämä kaikista kaikki muut puhumiset. Aha, siinä ja siinä oli flashbackia. Alexion lapsuudesta. So you are the champion who won us today. Tell me your name, hero, so that I may greet you as a true warrior. Here, Pater. It's been a long time. Impossible. I saw you fall. I didn't fall. You fucking threw me to my death. I did what was required of me as a Spartan. I've made my peace with that. You need to as well. You are my father. You are supposed to protect me. You were reckless. You forced my hand. I was protecting my sister because you wouldn't! The Oracle decreed that Cassandra had to die. Her word is absolute. You know that. You can't cower behind your sense of duty anymore! Enough! I can't change the past, Alexios. I will live and die. There's a large reward for the mercenary who can collect the wolf's head. Is that why you're here? I come to take my revenge. I come to get answers. No, ehkä mä vastaan silleen, että mä tulin hakemaan vastauksia. Mä vältän vielä tota tappamista. Tai silleen, koska tuo pääkallo varmaan just sitä tappamista tarkoittaa. Mitä ne miekat sitten tarkoittaa silleen, mitkä meni niinku ristiin, mikä se merkki oli, nyt mä en muista oikein. Mutta tuo pääkallo kyllä vaikuttaa siltä, että mä niinku tappaisin sen nyt tässä ja nyt. Mutta no, otetaan ehkä nää vastauksia vähän. You've avoided the past long enough. Now you will answer to me! There is no honor in vengeance. You must face the ghost of your past, Pater. And that is a fate worse than death. I have failed in my duty. I failed to protect you. To protect both of you. I loved you and your sister as if you were truly my own. But you were never mine. What do you mean? That is a question you should ask your mother. Wait. Find your mother. Find her. Wherever Mirini is, she knows far more than I do. Where will you go? To find my honor. Beware of the snakes in the grass, Alexios. Siis hetkone. I should head back to Varnavas. Mä sain... siis onko nyt silleen, että tuo The Wolf ei olekaan niinku tuo Alexion isä, että se on, että sen niinku äiti ollut, tuo Alexion äiti ollut, The Wolf ei olekaan niinku oikeesti tuo Alexion isä, että se on joku muu. Koska se vähän sai siltä kuulostamaan just siltä, mutta mehän saatiin nytten uudet aseet, saatiin oikein lege-aseet, elikkä no, hyvästi kepakko. 161 tekee tämä damage, että tää vähentää hunteria, mutta antaa 25 warriorille, että otetaan tietenkin tästä meidän legeaseet ja sitten hetkunen. Elikkä siis oliko tuo kypärä, mikä me saatiin niinku täsmälleen samanlainen vai hetkunen, eikun niin se
Joo, se oli vaan niinku, tämä. Mä luulin, että mä saisin sen otettu laitettua niinku päähän, mutta en näköjään. Se oli vaan niinku keräilyä sinne sitten. Muuta meillä ei näköjään uutta ole. Mutta meidän seuraava tehtävä on sitten löytää Alexion äiti. Että se voi antaa sitten meille varmasti vastauksia sitten noin. Sitten, että kuka on niinku Alexion oikea isä tai silleen, koska mutta vaan purjeet ja lähettävä seilailemaan. Mutta missä se Alexion äiti se on, vai tietääkö Alexion? Paitsi no, niin meidän pitää löytää se, niin me en ole varma, että ei me varmaan tiedä sitä tarkka olinpaikkaa. So, did you kill your father? Step, father. I suppose the gods won't judge you too harshly for a step patricide. Nikolaus raised me, trained me. He was my father, even if he did try to kill me. Is that better or worse? No matter. Yours isn't the only complicated family in the world. Joo, kyllä se oli se niinku isäpuoli. Mutta siis niin, mitä mä olin sillä sanomassa, että se niinku piti, se isä piti niinku tota Alexiosta ja sitä toista sitten niinku sen omina niinku sen lapsina. Mä en tiedä miksi mä sanoin, että niinku että omistaa silleen, että tulee aika huono silleen vertauskuva tossa, mutta kumminkin, tajusitte varmaan. Thanks for your concern, mind your own business. Elikkä kiitos huolenpidosta tai sitten pieholi omista asioista, no ei olla töykeitä. Thanks. I'm glad to have you around, Varnavas. I'm happy to be here. Would anything else help? Finding my mother. She's alive, Varnavas. At least, Nikolaus thought so. Some good news, praise Ida. What's your plan? What course should I set, Captain? For now, we go to Fukis. Elpinor said he'd meet me there. He owes me money. And an explanation. I, Alexios. And let's seek the wisdom of the Pythia while we're there. If anyone has answers for you, it's the Oracle of Delphi. The Oracle is... Minä se mitä lie, I consider seeing the Oracle. En tiedä mitä tuo eka silleen tarkoittaa, mutta no minä mietin, että näkisi Oraclen. No, sanotaan vaikka tuo. I'll think about it. Mietitään asiaa. You know, kings and queens travel to Fokis to consult the Pythia. She can start wars or end them. They say that. Yes, I know. That's enough Oracle talk for now. Back to business. You know where to meet Elpinor? I was his last words to me. Were a warning of snakes in the grass. Sounds like you should make extra preparations. Elpinor is the one who should prepare. Meet me at Apollo's temple in Delphi when you're done dealing with the snakes. Oh, and Alexios. In all the excitement, I nearly forgot. Terrible things have happened to your home. That old house. It was barely standing to begin with. I meant Kefalonia. A sickness has spread across the island. They say it started in Kausos. There doesn't seem to be a cure. Many have died. Malaka. That priest was right. Just say the word. We can return to Kefalonia whenever you wish. Thanks, Varnavas. I'll keep that in mind. Let's go. Elpinor has a lot of explaining to do. Helix credits. Credit to your account, you can spend 10 points in a minute. Joo. Sip calling, joo. Onwards to Pukis. Saanko me? Yes, 10 levu. Näis, onko meillä muuten damage, okei, damage ja healthia nytten nostettiin, hyvä hyvä. Katsotaanpa äkkiä, että onko meillä mitään niinku 10 levuun niinku vaikka boveja täällä. No meillä on 11 levuun enää, että se on 10. Joo, onko meillä 10 levuun aseita, tossa on tuo 11 tai 9. Meillä ei näyttäisi olla yhtään 10 levuun asetta. Eikä armoria. Ja tuokaa. Täälläkin on 11. No tossa ois 10. Mutta tää on aika
aika huono silleen, kun tää niinku miinustaa niinku Hunter damage ja Assassin damage aika lailla ja antaa pikkusen Warrior damage ja armori, niin me pidetään tää kyllä. Se on varmasti paljon järkevämpää ja meillä on yksi pistekin tässä. Taitopiste. Mikäs voitais ottaa? Nää otetaan tämä. Oli kestipäs siinä kovaa, mä varmaan leikkaan vähän tosta. Kun mä rupean miettimään, että hetken, mitä mä ostan täältä. Okei, katsotaanpa meidän, mitä questejä meillä on, katoin. Taas täällä on tää mercenary-hommeli. Mitä täällä mukaan on vielä? Joo. Miksi tossa on tommonen kuvaakin? Hetkinen, täällä on jotakin. Se taisi olla se, joka me kohdattiin, jolla ei näkynyt sitä leveliä. Se taisi olla ehkä tämä. Kai. En mä ole varma tässä. Mutta se oli kyllä aika voimakas. Elikkä joo. Alex the Wolf Fate. Ja täällä on sitten Consulting a Coast. Ehkä me otetaan tämä tosta saa sen tommosen eeppisen Spartan kypärän ja XP:tä, niin otetaan tämä ehkä nytten vielä. The Wolf and the Snake. Joo, vedetään tällä. Mikä täällä on? Interact. Aha. Että mä pystyn niinku laittaa niinku noita mun tavaroita sitten tänne. Mitä jos mä laitan vaikka nämä. Ja sitten mä katot täältä, niin joo, siellä ne on. Mä pystyn sitten niinku laittamaan. Mulla on sitten tilaa enemmän. Elikkä no, voisin laittaa ton ja miten paljon me oikein laitettiin sinne. No, ihan sopivasti. No niin, sitten vaan seilaamaan vai mitä? Elikkä tonne päin. Näkö se neljöstä niinku. Okei, me ei pystytä vielä tekemään mitään mennä nopeammin tällä, koska meillä on vasta satamalla lähellä. Pystykö nyt? Ei vielä. Soudeta. No niin, nyt mä pystyn. No niin, mennään tonne ja sitten mennään keräämään meidän palkkiomme sieltä. Pystynkö mä edes tähän? Varmaan pystytään. Joo, kyllä mä pystyn tähän vaan menemään. Että sitten menee patikoinniksi matka. No, jos mä nyt vaan uin täältä tonne ja sitten mennään. Hetkone. Joo, ympyrässä näköjään sukelsi. Mitä se ei silloin viimeis, kun mä kävin jossain luolassa sen sukeltanut? Se vesi taisi olla vähän liian silleen matala, että olisi siellä voinut sukellella. Eipä tällä näytä olevan mitään. Mutta pitääpä katsoa sitten, kun ollaan kerätty nuo meidän palkkiomme, niin pitää katsoa sitten, jos päästäisiin tonne. Oho. Mitä tää oikein tekee tää ohjaa, kun itestä vettää omaa settiä tää piraatielämää. Ja miksi tää on tällainen, tää kysymerkki tämä vähän kultainen, onko täällä jotain jänniä juttuja vai? Täällä on ainakin tuli pystyssä, niin onkohan täällä tyyppejä jossakin. No voi kerätä vähän kolikoita. Onpas täällä nyt kolikoita, herra jestas. Kone, oliko se? Ei mun pitänyt. No, mä kyllä hevosta käytän muutenkin. Ihan justiinsa. Joo, ei täällä silleen mitään. Aha, täällä on tapettu näköjään porukkaa kuin vähän punaista vettä. Ah, tossa olisi ollut vielä luutattava, mutta ei sitä nyt. Oh. Joo, en mä ois halunnut. No niin, perillä olla. Käväs hakkee meidän palkkia. How was Megaris? The wolf is dead. Excellent. The full amount is promised. You expected me to haggle? Come now, Alexios. It isn't every day I have someone kill their own father. But he wasn't your real father, was he?
Why did you want Nikolaus dead? How did you know about Nikolaus? I don't care, you deserve to die. Elikkä... why did you... Miksi sä halusit, että Nikolaus kuolee? Tai sitten, että... kuinka sä tiesit Nikolausta? Ja sitten minä en välitä sinne ansaiset kuolla. Why did you... No, kysyt, että miksi sä halusit, että halusit sen kuolleena? Why did you send me to kill Nikolaus? Because I knew you could. Oh, why him? Because he was brilliant. He would have taken Athens in a month, two at most. And Stendhal doesn't have the wolf's genius. You wanted to save Athens? Thinking all at once. Come. Tell me, Mystheus. Did you learn anything worthwhile in your dealings with the wolf? My birth father might live. My mother is still alive, I'm not telling you. No, mä en oikein luota tähän tyyppiin silleen, niin ehkä mä vaan sanon, että mä en kerro sulle silleen, koska täällä, että ei oo minun niinku silleen oikea isäni saattaa olla elossa ja sitten, että no, minun äitini on yhä elossa, mutta sanotaan vaan, että minä en kerro sulle mitään. I'm done talking. I should kill you where you stand. Temper. And they said you'd be different. But blood is blood, I suppose. They? What blood? You really are more brawn than brains, aren't you? A shame. I could have used you for more of my errands. Malaka! You think you can play with me? I'll cut out your tongue! So disappointing. Keep your teeth. Oh, God! Enjoy this! Tänne se kilpi. Perhona. Aha, näiltä en mä saa. Mä en saa näiltä kilpiä pois. Ei väistö! Ai saamari. Oho, no saimme kyllä tehtyä aika paljon siellä nämä. Noin. Autsista. Hei, mä torjuin. Ei väistö, come on. Pitää olla vähän paremmat refleksit näissä. Noin. Väistö! Come on. Noin, ja sä oot dead. Yes. Noniin. Lyö. Jaa. Noin. Yes. Noniin, anta tulla vai! Okei, no tuo oli ihan ok. Lyö noin. Ja dead. Minulle ette pärjää. Jee, level 11 taas bootsit. Ja iron metallia. Ne interact. Oh, Phoebe. You led him right to me. Oh no. Jos se puhuu nyt siitä pikkutytöstä. Että... Aha. Okei. Tavan nousi yhtäkkiä. If anyone would know her, Fere, mikäli it would be that crazy, okay, mä en nyt ala silleen oikein lukemaan, mä en mietin pölliä siltä nyt tämän kamaa, kun muuten kerrosta tämä tyyppi olisi pitänyt vaan tappas. Tai yrittää tässä. Selling weapons to both Athens and Sparta. He wants this war to go on forever. I have met some treacherous people. None of them compare to Elpinor. I'm going to look under every rock, in every shadow, until I find and kill this vile serpent. Kyllä. The Wolf's Helm. Nytkö me saa niinku se kypärä niinku käyttää? Hei, paljonko... ihan hyvin. Snake in the grass. Okei. Okay. Elikkä, minne päin mun pitäis sitten mennä niinku. Mutta katsotaan, minkälainen tää kypärä on. Että kuinka paljon se niinku hyödyttää, koska se on muutenkin epic, niin... Okei. No joo, tää ei niinku miinusta mitään. Tää antaa niinku healthia aika hyvän määrän lisää ja sitten vähän antaa warrior damage ja armoria tietenkin. Ja mä muutenkin tykkään tästä kypärästä. No aika siistiä. Mikä ero tää niinku... No tää on pikkusille vähän isompi kypärä ja nää on vähän pitemmät tästä näin.
Ei mulla vieläkin ottaa inventorissa, mitä mulla on. Oho, väärä nappi. Ah, niin joo, ne on ne kengät, mutta mä en saa vielä niitä. Hetkone. Tuo niinku antaa... No, mä en tiiä. Nää ois kyllä ehkä enemmän vörtimät nämä laittaa sitten päälle, kun mä saan se 11 levun, koska kun katsoo tätä, niin 104... Niin miinus täältä Assassin Damage antamaan 22 Hunter Damage ja 7 armori tuontaa 15 armori 52 Assassin Damage. Mutta kumminkin se antaa enemmän tää miinusta enemmän. Okei. Snake in the grass. Elikkä, oho, joo tuo. Tuota me sitten jatketaan tolla se seuraavalla kerralla sitten, että lopetetaan nytten tältä kertaa tähän, että siis tää on oikeastaan mukava pelata tätä peliä, mä tykkään tästä taistelusysteemistä ja tuli kyllä mukava sille tapella niinku sitten tuo Conquest Battle, missä tapeltiin, oli hirveä sota siinä käynnissä, mutta kumminkin. Kiitos todella paljon, että katsotaan taas Assassin's Creed Odysseyta jätkäämässä videolle tykkäys, jos piditte, jos haluatte nähdä edelleen lisää tätä peliä, eli tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ihmeessä ilmoituskello päälle. Saat nähdä ensi kerralla sitten, kun jatketaan Assassin's Creed Odyssey läpi peluta. Se on sitten mun puolesta ensi kertaan tyypit ja moi moi.